SML Motonet SM Motocross-kausi käynnistyi tänään aurinkoisessa Hyvinkään vauhtipuistossa. MXC-luokan kilpailupäivä Hyvinkään vauhtipuistossa on saatu päätökseen. Tänä päivänä luokan suvereeni voittaja, aikajojen pohjat, kahdet holesotit, kaksi erävoittoa. Casimir Henderson, mikä oli tämän päivän kyydin salaisuus? Salaisuus oli se, että on paljon treenattu ja tätä varten on oikeastaan treenattu siellä Belgiassa. Ja treenattu on muutenkin niin kuin fyysistä kuntoa ja näitä, että se oli varmaan se salaisuus. No, salaisuus näytti toimivan 24 asteen lämmössä tuolla hiekalla, niin konsu kesti hyvin vetä. Kyllä. No se on ihan loistavaa. Mitäs sitten, millä fiiliksellä Karkkilan saavelle parin viikon päästä? Hyvillä fiiliksillä. Lähdetään sinnekin yrittää sitä voittoa. Ja no niin, eli siinä MXC-luokan sunnuntaipäivän suvereeni kuningas Casimir Henderson. MX2-luokan kisaerät on juuri saatu päätökseen. Emil Silander, totaali voitto MX2-luokassa. Miltä maistui? No hyvältähän se voitto maistui tietysti, mutta ei siinä. Jere on menee kovaa, jos tuosta ohi tuossa tuli, mutta yritetään pistää kauden mittaan kampoihin, mitä pystytään. No joo, meillä on vielä 5 kisaa jäljellä. Mitäs seuraavaksi Karkkila, Savi, millä fiiliksellä? No hyvillä, että se on vähän niinku periaatteessa se on niin lähellä, että aika paljon tulee käytyä, eli puoliksi kotirata. Et Espoossa ei paljon joutu käytyä, vaikka se kotirata on, mutta Karkkilas enemmän. Meinnätkö käydä vähän kuitenkin salareenaamassakin vielä? Totta kai. Okei. Okay. Hei, me mennään näillä ja seuraavaksi sitten katsotaan, että miten MX1-luokassa kävi. We'll be right back.
MX1-luokan kilpailuerät on saatu myös päätökseen täällä Hyvinkäällä. Luokan totaalin voittaja Karel Kutsar naapurimaasta Virosta. Karel, how was your day in Hyvinkää? Yeah, my day was really perfect. I wanted to race, but yeah, at all everything was okay. What do you like to our track? I like the track because it's sandy. I like it sand tracks more than the hard track. But yeah, the track was hard, the physical, and let's say it's you must be everywhere you must be work. I like it that. Thanks to you. Ja Karkkilassa nähdään. Nyt nähtiin tuhatpäisen yleisön edessä täällä Hyvinkäällä. Viikonloppu oli mahtava. Eli 8. ja 9. päivä ensi kuuta Karkkilan Mansikin laitumilla varsat laukkaa. Nähdään siellä. Kiitos paljon.